Hey. Where do the pikes do their business in Mos Eisley? Paikallinen vedenmyyjä tulee pyytämään Boba Fettilta apua hänen varastoistaan varastaneita nuorisorikollisia vastaan. Boba lyö kaksi kärpästä yhdellä iskulla ja värvää nuoret omaan joukkoonsa. Tämä osoittautuu heti hyväksi valinnaksi, kun Black Krrsantan hyökkää Boban kimppuun seuraavana yönä. Wookie on hatkaksosten lähettämä, mutta nämä tulevat pian pyytämään anteeksi. He lahjoittavat Boballe oman rancorpedon ja varoittavat tätä toisesta tahosta, joka väittää Tatooinea revirekseen. Takaumissa näemme Tuskenin heimoon liittyneen Boban pahimman pelon toteutuvan. No huh, tuntuu, että tässä jaksossa oli niin paljon yksityiskohtia, että tuosta Unity-tiivistelmästä tuli ihan helkkarin pitkä. Eipä silti, että se kertoisi jakson laadusta suuntaan tai toiseen. Varmasti suuri yllätys kaikille katsojille, että nautin tämänkin viikon Book of Boba Fett-jaksosta todella paljon. Mutta täydellinen se ei missään nimessä ollut. Erityisesti yksi seikka painoi sitä mielestäni merkittävästi alaspäin. Juuri vastikään luin Twitter-ketjun, jossa amerikkalaiselle alkuperäiskansaan kuuluva ihminen kehui sarjan tapaa inhimillistä Tuskenin ratsastajia. Tästä olen itsekin iloinut tämän ja The Mandalorian-sarjan aikana. Mutta kuten kyseinenkin twiittaja totesi, tähän liittyy hyvin problemaattisia vaaroja. Ja yhteen näistä The Book of Boba Fettin kolmas jakso lankeaa ryminällä, nimittäin siihen, että Boba Fettin koko Tuskenheimo teurastetaan ja hän jää ulkopuolisena ainoana eloon. Tämä osa tarinaa toistaa ikäviä vanhoja trooppeja, joissa valkoinen mies liittyy alkuperäisamerikkalaiseen heimoon ja tulee näiden tavoissa paremmaksi kuin nämä itse. Sitten heimon muut jäsenet kuolevat, jotta valkoisten miehelle saadaan jotain, mistä kostaa ja minkä perään vuodattaa kokonainen kyynel. The Book of Boba Fett tekee tämän toki paremmin kuin monet muut teokset, jo pelkästään sillä, että Bobaa esittävä Temuera Morrison on itsekin alkuperäiskansan jäsen. Mutta en voi olla tuntematta sitä, etteikö aiempien jaksojen työtä olisi tässä jaksossa heitetty hukkaan. Heimon teurastuksen kirjoitus tuntuu vanhoihin kliseisiin lankeamiselta pahimmalla tavalla, vaikka ymmärränkin koko sarjan perustuvan osin nostalgiaan. Teknisesti kohtausta voi kuitenkin yhä kehua. Kun Boba Fett löytää palavan leirin ja murhatut toverinsa, on tunnelma todella vahva. Joseph Shirleyn sävellykset, jotka kanavoivat alkuperäisheimojen laulua, tuntuvat kohtauksessa todella vahvoilta. Samoin Temuera Morrisonin äijämäinen suru on kliseydestään huolimatta vaikuttavaa. Vaikka siis moraalisesti olenkin sarjan tekijöiden valinnasta eri mieltä, en voi kieltää sen vaikuttavuutta. Hupaissaan, miten juuri kolmatta jaksoa edeltävänä iltana katsoin uudestaan toisen jakson ja twiittasin iloitsevani siitä, miten sarjan kaikki päähenkilöt ovat plus miinus 60-kymppisiä boomereita. Ja katso, kolmannessa jaksossa tulee mukaan uusia, hyvin nuoria hahmoja. Voin sanoa pitäneeni tästä osasta tarinaa varsin paljon. Kertoo paljon hyvää Boba Fettin luonteesta, että hän kuuntelee reviirinsä nuoria ja ymmärtää näiden ahdinkoa, kun selviää, että vesikauppias kiskoo kohtuuttomia hintoja tuotteistaan. Ilmassa on sukupolvien välistä kunnioitusta, mitä todella arvostan, ja on hauska nähdä Boba Fettin rikosperheen kasvaan yhä vain värikkäämmäksi. Myönnettäköön, että tämä nuorisojengi edustaa jotain aspekteja Star Warsista, joihin edelleen totuttelen. Näiden kiiturit ovat turhan selvästi inspiroituneita tosielämän skoottereista ja ovat hitusen liian kiiltäviä ja nykyaikaisia myyttisen tähtien sodan maailmaan. Samoin Sophia Thatcherin esittämä Drashin tyyli on jotain, mitä he näkee helposti yläasteen pihalla. Tämä omalla tavallaan edelleen rikkoo minulle hiukan immersiota, vaikka pikkuhiljaa hyväksyn nämäkin aspektit tähtien sodassa. Varsinkin kun temaattisesti hahmot muuten sopivat yhteen Boba Fettin kunnioituksella rakentaman perheen ympärille. Tuntuu, että koska hänet hyväksytään ulkopuolisena Tusken heimoon, hän nyt myös itse haluaa tarjota itsensä ulkopuoliseksi kokeville paikan perheestään. Tätä seuraa kohtaus, jossa pääsemme näkemään edellisestä jaksosta tutun Black Krrsantanin toiminnassa. Tämä hyökkää hoitoharkussa makaavan Boban kimppuun yöllä. Tästä syntyvä taistelukohtaus ei vedä vertoja viime jakson toiminnalle, mutta on silti varsin viihdyttävä. On selvä, että nykyhetkessä Boba on heikentynyt merkittävästi ja joutuu turvautumaan muiden apuun taistelussa. Tämä onkin kohtauksen parasta antia. On miellyttävää nähdä, miten yksi kerrallaan Boban toverit liittyvät mukaan taistoon. Ensin nuoret tulokkaat, sitten possuvartijat ja lopuksi Boban oikea käsi Fennec hoitaa homman kotiin vangitsemalla Krrsantanin. Kohtaus näyttää tyylikkällä tavalla, miten ylivoimaiselta tuntuva vastus saadaan kukistettua yhteistyövoimalla.
Arvostan todella paljon, että sarja, josta olisi voinut tehty pelkkä toimintaukkofanien märkä uni, pelkän badass-toiminnan sijaan näyttää avun ja kunnioituksen voiman. Mainiota toimintaa tarjotaan kuitenkin myös takaa-ajokohtauksen muodossa. Näemme Boban uusien tovereiden jahtaamassa pormestarin apulaista Mos Espan katujen läpi skoottereillaan. Kohtaus näyttää hyvällä tavalla lisää tämän nuorisojengin tuomaa hyötyä, kun nämä kyborgiosillaan ja kiitureillaan auttavat vangitsemaan karkurin. Takaa-ajo on kuvattu todella selkeällä tavalla ja sisältää myös monta huvittavaa kohtaa, kun vastaan tulee kaikenlaisia ohikulkijoita. Tähtien sotien fanille on hauskaa, kun bongata kaiken maailman tuttuja alienrotuja kaduilta. Nuorisojengin kyborgiosat ovat vielä mainitsemisen arvoisia. Jakson dialogi implikoi ainakin aluksi näiden olevan tarkoituksella asennettuja sen sijaan, että olisivat vammoja helpottamaan tarkoitettuja proteeseja. Tähän toivoisin lisää selkeyttä sarjalta. Nimittäin kyborgeilla voidaan potentiaalisesti tuoda mukaan representaatiota tosielämän vammaisille ihmisille, mutta tarkoituksella tehtyinä muokkauksina ne voivat kääntyä hyviä tarkoituksiaan vastaan. Mieleeni tulee ikävästi alakulttuuri, josta kuulin aikanaan, jossa ihmiset saattoivat vammauttaa itseään tarkoituksella saadakseen erilaisia proteeseja tai apukeinoja. Tällainen vammojen fetisointi on myös omalla tavallaan likaista. Jään siis katsomaan, aikooko sarja sanoa näiden kyborgien kautta mitään syvempää. Boban jälleen kohdatessa epäilyttävät hutkaksoset tuntuu jakso oudolla tavalla ottavan tarinassa takapakkia. Tulevien jaksojen konteksti saattaa avittaa, mutta nyt tuntuu oudolta, että viime jaksossa esitellyt hatkaksoset ilmoittavatkin jättävänsä Boba Fettin toistaiseksikin rauhaan. Tämä herättää kysymyksen siitä, miksi nämä esiteltiin alun alkujankaan sarjassa, mutta uskon, että John Favreolta kollegoineen on näille vielä selvä tarkoitus. Tässä vaiheessa tarinaa Boba Fettin vastustajiksi nousevat kuitenkin myös tämän takaumista tutut Pike-gangsterit. Jakson lopussa implikoidaan näiden tuovan varsin merkittävän sotavoiman Mos Espaan Boban joukkoja vastaan. Haluan nostaa myös esiin Danny Trehon esittämän Rancor-kouluttajan ja Boban suhteen tähän uuteen lemmikkiin. On hauska nähdä Robert Rodriguezin luottomiehiin kuuluva Treho Star Warsissa, jonne tämä tuntuu sopivan kuin nyrkki silmään. Mutta ennen kaikkea pidin siitä, mitä hän ja Rancor toivat esiin Boba Fettin hahmosta. On hauska nähdä Boban kaltainen karski mies heltymässä suuren eläimen edessä. Tämä pehmeys auttaa jälleen muokkaamaan hahmosta paljon enemmän kuin pelkän siistin haarniskan. Otan vielä esiin sarjan toisen päähenkilön, Fennec Shandin. Nyt kolmen jakson ajan Ming-Nao Wenin hahmo on ollut vahva presenssi ruudulla, mutta tässä vaiheessa alan kaivata vähän lisää hahmolta. Hän tuntuu hiukan ontolta, ainoastaan badassilta apurina Boban vierellä. Hahmon mielenmaisemaan ei tunnuta pääsevän. On vaikea sanoa, millä mielellä hän ottaa käskyjä vastaan Bobalta, tai mitä hän todella ajattelee tämän metodeista. Haittaako häntä, miten usein Boba hylkää hänen ehdotuksensa? Olisi mielenkiintoista nähdä, mihin asti luottamus, joka syntyi Boban pelastaessa Fennecin hengen, riittää. Kaiken kaikkiaan The Book of Boba Fettin kolmas jakso, Mos Espan kadut, on viihdyttävä lisäys sarjaan. Siinä sorrutaan kyllä ikäviin, mahdollisesti jopa rasistisiin trooppeihin, mutta sarjan kokonaisuus ja uusioperheen teema riittää pitämään mielenkiinnon yllä. Mun mielenkiintoani pitää yllä myös teidän positiiviset ja rohkaisevat kommenttinne. Mitä mieltä te olitte kolmannesta Boba Fett-jaksosta? Muistakaa myös painaa peukkua, tilata kanava ja painaa kelloa, niin saatte muistutuksen uusista videoista. Hakekaa rokotuksenne heti kun voitte. Rakkautta ja kunnioitusta kaikille!